Nyt ollaan siirretty tähän kukkelin ulkopuolelle. Ja tää on tosiaan meidän piharakennus. Alun perin tää ei ollut tämmönen, tai oli tavallaan tämmönen iso, mutta tässä meni poikki semmonen tukirakenne ja tossa päädyssä ei ollut ovea, mutta Markku teki tohon päätyön oven ja poisti sen tukirakenteen ja teki niin kuin uudenlaisen tukitsydeemin tonne ylös, niin sit kukkelin sai mahtumaan tänne sisään ja tästä tuli kukkelille talli. Kylmä tallihan tää on toki, mutta se on kuitenkin säältösuojassa, niin se on meille tosi kiva juttu. Ja mä sitten koristelin tän tällaiseksi suht viihtyisäksi. Tästä tuli mun mielestä tosi kiva. Ihan vaan sillä, että laittoi tänne näitä tällaisia hehkulampun näköisiä jouluvaloja. Ja kaikkia meidän keräs kaikki kivat vanhat huonekalut tonne, niin mä esittelen nyt tän. Ja sit samalla myös näytän tässä vähän meidän... Hän on Markun ruoanlaittoyhtiö pääasiassa, koska Markku on meistä se, joka tekee aina ruokaa ja keittää aamukahvit ja joo, ja tiskaa. Aletaan tästä päästä, mutta olikin meillä on sammutuspeite ja sitten tässä roikkuu takkeja aina naulassa. Ja... No tuossa itse asiassa tällä hetkellä trangiakattilat ja tuolla on marinoli, mitä siis käytetään trangiassa siinä niin kuin polttoaineena. Sitten on jauhesammutin, niitä meillä on yksi tässä sisällä ja kaksi tuolla ulkopuolella suht lähellä, että jos niillä olisi tarvetta. Ne on 6 kilon jauhesammuttimia. Semmoset pienet 1 tai 2 kilon jauhesammuttimet on oikeasti tosi tosi turhia. Tai siis tommonen 6 kilonkin, niin siitä tulee ehkä joku 10 sekkaa sitä jauhetta. Ja semmonen niin vielä pienempi, niin ei siitä niin kuin ole ehkä tosi pienen niin kuin paljon sammuttamiseksi. Et kannattaa olla tommosia isoja kyllä. Toivottavasti niitä koskaan ei tarvitse. Silloinhan se on niinku paras juttu, kun niitä ei ikinä tarvii, mutta varuilta on hyvä olla niitä. Ja tosiaan ruoka tehdään pääosin Trangialla. Trangia on tällä hetkellä tuolla ulkona. Siinä on myös tämänhetkinen nuotiopaikka. Ja tossa on meidän kahvipannu, jota voi käyttää joko Trangialla tai nuotiolla. Ja tässä on vähän niinku keittiötä. Tai keittiö on vähän niinku hajallaan tässä ja tuolla kukkelin takana ja tuolla ulkona. Mutta tossa on meidän kahvi, ketsuppi, sitten on leikkuulauta. Tässä mustassa jutussa on astioita. Täällä on tarkattuja. Tuolla on keksejä. Sitten tossa on tämmönen hieno hylly, missä on mausteita ja vähän kaikenlaista. Ja sitten täällä roikkuu kahvikupit ja kuksat. Ja, no toi on meidän kyllä kipannu tällä hetkellä toi. Ja no tossa on vielä muutama koirien ja Pumban joululahja, mitä ei ole vielä avattu. Ja sitten tähän olisi tarkoitus näistä tehdä semmoinen hylly kautta työtaso. Se on vielä vähän vaiheessa. Ja että tollekin puolelle itse asiassa tulisi yksi hylly. Mutta niitä ei ole vielä tehty. Sitten täällä takaosassa on... No tänne tulee ensinnäkin sähköt. Ne tulee tästä tämän maton alta ja tuolta ulkoota. Ja itse asiassa tuolta pressutallista. Minne ne tulee sitten tuolta pihan poikki sähkökaapilta, joka on tuolla päin. Ja sitten siitä ne sähköt kulkee tänne kukkelin alle. Ja sitten sieltä tonne kukkelin konetilaan. Tuonne näin, siellä on pistoke, josta sitten Markku on vetänyt niin kuin kiinteästi sähköt, jotka kulkee sinne jääkaapin alle, missä on se kukkelin sisällä oleva NS-sähköpiste sitten. Ja sitten tässä on työtasana pöytä, siinä Markku aina tekee ruokaa, esim. Nakkisoppaa, pilkkoa ja sitten täällä on säilössä kaikki kivoja tavaroita ja meillä on kenkiä täällä jonkun verran ja tässä roikkuu Markun takit pääasiassa ja
Sitten tuolla osassa piharakennusta se on enemmänkin tämmönen mun fiilistely, tunnelmallinen sisustettu osa. Siellä on vielä meillä on vielä avattu joululahjoja, jotka me ollaan ajetaan antaa toisillemme, niin ne on vielä täällä. Ja tuossa on sisuja hukankin yhdet joululahjat. Me huomenna varmaan vasta avataan niitä. Meillä on tämmönen oikein pitkä joulu. Me pitkitetään sitä joulun ilaa. Ja sitten no täällä on, tuossa on meidän kaikki suuri osa ovista säilössä ja sitten on auton renkaita ja tämmöistä. Ja tommonen ihan sairaan hieno höyläpenkki, joka me saatiin meidän vastaavalta mestari Pöppöseltä. Ja sitten tää hieno kirstu, joka me ostettiin Loviisan suurkirppikseltä. No sen sisällä on itse asiassa kynttilöitä ja suklaata ja likapyykit tällä hetkellä ja mitähän muuta, joulukoristeita ja tyyniä ja kaikkea semmoista hiiriltä suojassa. Joo, mutta tää piharakennus on täällä niinku kukkelion ja sitten tässä on justiinsa vähän niinku keittiö ja keittiötä tässä sitten. Sitten mennään tonne ulkopuolelle ja kenkiä me säilytellään tässä alla ja no tossa on meidän sandaalit, se on aina hauska sandaaleissa kipittää sitten tonne saunaan iltaisin. Nyt toi on ihan pilvistä. Tässä on piharakennus. Tuolta päädystä tosiaan ajetaan sinne sisään, tai itse asiassa pakitetaan sinne sisään. Ja tossa on toi nuotio, tarangia paikka. Ja no tossa on tommonen pöytä, joka on tehty perunalaatikoista. Ja sitten jos välillä aina, meillä on tässä kaikkia hienoja tuoleja ja muita nostettuna ulos tuolta piharakennuksesta. Ja sitten on meidän joulukuusi ja koirareki. Tällä sisuja hukka vetää meitä sitten. Se on tosi hieno puinen reki. Nostettiin se viime talvena torista. Ja sitten tässä on koirien ruokailupiste. Ja me nukutaan jo yleensä silleen, että nämä molemmat ovet on auki. Se on hauska, kun sitten tuolta näkee tuolta piharakennuksesta tänne ulos. Ja joulukuisessa on aina valot öisinkin, niin sitten sen aina se valaisee siinä kivasti. Sitten meillä on meidän vesipiste, kun tällä hetkellä roskapiste on tässä. Se ei ole kovin kaunis, mutta se on tarpeellinen. Tuossa on muoviroskis ja sekaroskis ja bioroskis ja metalliroskis ja pahvit on siellä. Ei kun tuossa on metallit ja tuossa on pahvit ja paperit. No, okei, sitten niitä on nostettu sieltä ulos, pitäisi viedä roskat pois. Ja täällä on kaikkea pääsää säilössä. Ja no, sittenhän tää piha on täynnä meidän siirretyn talon puutavaraa ja siirretyn talon ikkunakarmeja ja pientavaraa ja palneen talon puutavaraa ja Markku just parantaa noita niiden suojauksia. Ja sitten tää loppuosa piharakennusta on käytännössä myös tavara ja puutavara ja ikkunasäilönä ja semmosena. Tuolla on meidän kaikki työvaatteet ja siellä on myös mun mekkoja jonkun verran säilössä. Tärkeetä. Ja kirstut on tosi tärkeitä, koska sinne saa semmosia asioita, mitkä pitää olla silleen suojassa hiiriltä. Mutta nyt tällä hetkellä meillä ei ole silleen mitään hiiriongelmaa täällä, että kun on niin kylmä, niin hiiret selkeästi viihtyy paremmin naapureissa, missä on lämpimiä rakennuksia. Ei ne halua tulla tänne kylmään meidän kanssa. Siis ei ole juurikaan ollut loukuissa hiiriä nyt koko syksynä oikeastaan. Ja sitten täällä päädyssä oli ennen talvea mun peilihuone. Tässä näin. Mun nyt talvella on niin kylmä, että en mä nyt pysty tekemään ilman hanskoja mitään täällä ulkona, niin mun peilailut on siirtyneet kukkeliin sisälle. Hei! Mennään vaikka katsomaan peseytymistilat seuraavaksi. Joo, tehdään niin. Mutta tuolla on sisuja hukkoja. Kumpa myös, kurkataan ne tässä matkan varrella. Niin jo tässähän nyt jossain kohtaahan. No itse asiassa koko loppukesä ja syksyn kuukkeli oli meillä tässä parkissa. Ja meidän leiri oli vähän niin kuin tässä kohtaa siinä
vaiheessa ja meillä oli tossa meidän vesipiste ja roskikset ja keittiö oli tässä niinku kukkelin edustalla, että meillä oli se semmonen markiisi siinä, mikä on tosi ihana. Ja sitä me käytettiin koko kevät ja kesä ja syksy, kunnes sit muutettiin tonne piharakennukseen. Niin se on jotenkin hauskaa, että tossa niinku reilun 8 kuukauden aikana niin on usein sen kertaa niinku vaihtunut se leiripaikka täällä ja sit jokaisessa paikassa on ollut se oma niinku viehätyksensä ja juttunsa ja sitten vähän niinku ollaan muutettu täällä tontilla paikasta toiseen. Ja tässä on Pumpan ulkotarha. Mä hengailen nyt tässä pikkuhäkissänsä vähän varmaan happamana, koska se on nyt se ei tällä hetkellä päässyt tolle puolelle, koska kunhan mä oon kuvannut tän höpinän, niin mun pitää mennä tukkimaan sen käytävä, koska se käytävä on niin pitkä, että jouluehtona siis arvon herra teki semmoisen jekun, että päätti, että ei halua lähteä meidän kanssa sukulaisille viettämään joulua, tämmönen kunnon teini. Ja niin se kieltäytyi tulemasta pois sieltä maanalta. Ja siinä meni tunti, kun me sieltä houkuteltiin ja muuta, niin nyt pitää tukkia se kolo, koska se on liian pitkä, sitä ei saa sieltä pois. Niin se saa sitten kaivaa uuden, mutta se pitää tukkia huolella, ettei se sitten taas pääse sinne. Ja tuolla on leikkimökki, jossa siis sisu viettää paljon aikaa ja silloin aiemmin syksyllä ja kesällä se jopa nukkui siellä, että silloin me nukuttiin silleen just tässä, että kukkeli oli, ovet oli auki ja koirat nukku ympäri pihaa tai pääsee sen nukku tässä siis tosi lähellä meitä, että se on ihana kun ei yhtään yritä täältä karata mihinkään, niille ei mitään tarvetta yrittää lähteä pois täältä, kun ne tykkää niin paljon olla täällä meidän pihalla, että niitä uskalla sit pitää yölläkin täällä vapaana. Ja nyt me ollaan tässä. Tuossa on siis meidän palaneen talan paikka. Ja siihen tulee meidän uusi vanha tala. Siinä on meidän tekemät perustukset valmiina. Ja nämä pinot tässä näin. Nytten tässä talon ympäristössä on suurimmalta osalta sitä siirretyn tulevan talon, niin kuin sen hirsiä. Ja jossain kohtaa, ennen kuin ruvettiin tekemään perustuksia talolle ja myllättiin tämä osa pihaa, niin silloinhan meillä oli kuukkeli taas tässä leirissä. Se oli aika lailla niin kuin keskellä kesän yli aika lailla tässä näin. Se oli tosi kiva paikka, koska siitä näkee tämän koko tontin. Ja sekin oli tosi hauska leiripaikka. Ja sitten ihan alun perin keväällä meillä oli kuukkeli tuolla noiden pinojen kohdalla. Et se oli se ihan ensimmäinen leiri meillä täällä. Ja silloin se oli hauska, silloin meillä oli keittiö tuossa niin kuin palaneen talon keittiön kohdalla aika lailla. Ja me syötiin monesti ruokaa siinä palaneen talon kohdalla. Meillä oli siinä vähän niin kuin olohuone ja fiilisteltiin siinä. Niin se oli jotenkin meille silleen tosi tosi tärkeä vaihe niin kuin asua ja viettää aikaa siinä, missä meidän talo oli ollut. Et silloin tässä ei ollut mitään perustuksia vielä, vaan tää oli niin kuin sen talon niin kuin purun jäljiltä sit semmonen kuin se oli ja kivijalka oli sellaisena pinona siinä vieressä vaan ja tänne kivijalan kivet ja siinä me sitten hengailtiin ja asuttiin. Ja no tuolla näkyy tällä hetkellä hukkaa, ei me nyt voi ratsu tässä. No tässä on ensinnäkin yksi nuotiopaikka, mikä me tehtiin tuossa aiemmin. Nyt me ei ole sitä hirveästi käytetty, kun se on sen verran kaukana tuolta, missä me asutaan. Ja Speaker's Corneri on tuolla näkyy vähän sen sitä. Siinä on nyt vähän hankala mennä, kun tässä on näitä talon hirsipinoja. Mut se on meidän tähystyspaikkana toiminut koko tän. No, oikeastaan tuli paljon jälkeen koko sen ajan. Se vähän siirrettiin vähän kauemmas siitä, missä se alun perin oli, jotta se ei ole tämän tulevan talon tiellä. Nyt se on lopullisessa paikassa. No, sitten tuolla, no ton männyn alla tuolla on meidän sähkökaappi. Ja se tuleekin pysymään siellä. Se on niinku sitten tulevan talon sähkökaappi. Se seisoo siellä omilla jaloillaan. Mut sieltä meillä tälläkin hetkellä tulee sähkö. Tossa joku turisti. Selkeästi, joo, se kattelee tänne päin. Siis joo, se ajoi äsken hitaasti tuohon ylös ja sitten se kääntyi tuossa ja sitten se ajaa hitaasti alas. Se on ihanaa, että alkaa tommosia turisteja katsomassa meitä.
Se on aika söpöä. Joo. Ei haittaa siis meitä yhtään. Joo, mihinköhän mä jäin. Joo. Ja koko tää siis alue tässä aika lailla, mikä näkyy, on aidattu. Tuolla on toi niin kuin NS-alpakka-aitaus, mikä on siis semmonen oma aitaus, sen pystyy myös sulkemaan. Siis sun nyt just juoksee siellä. Mut nyt me ollaan pidetty sitä auki tälle. Sit jos me tehdään täällä jotain hasardia, kuten silloin kun me tehtiin kaivinkoneella kivi alkaa, niin sit me pystyttiin sulkemaan ne sille puolelle, että niin kuin ne ei sit vahingossa jää alle. Ja muuta. Ja sit kun me kasataan taloa nosturilla, mahdollisesti helmimaaliskuussa, niin silloinkin ne saa sitten olla tuolla puolella, jotta ne ei sit vaan jää alle ja satu mitään, koska ne ei osaa varoa. Ne on kaksi semmoista höhlää. Ja tässä on siis tulevan talon paikka. Ja no tuolla näkyy itse asiassa toi putki tossa. Se tulee maan sisältä, niin kuin siihen on vedetty talon putkivedot. Ja sit se kulkee tolleen vähän tyhmästi ilmassa. Markku on sitä vähän eristellyt nyt, koska se jäätyi ekoilla kovilla pakkasilla. Että ei nyt ole hirveän järkevä ratkaisu, mutta se on nyt väliaikainen ratkaisu toistaiseksi tän ekan talven yli. Mutta se kulkee tosta noin tonne pressun alle. Siellä on semmonen roskis, missä meillä on vesipiste. Ja siinä putkessa kulkee siis tommonen sulaunapitokaapeli, joka menee sinne maan alle. Joka ei sit yksin ole riittänyt. Se piti eristää vähän se putkea lisää, kun se sitten kuitenkin jäätyy. Ja sit siellä roskiksessa, missä on se varsinainen vesipiste ja siellä on myös vesimittari. Niin siellä on myös sit semmonen joku semmonen lämmitin, mikä pitää sit sen sulana. Voidaan käydä kurkkaamassa niitä. No tässä kohtaa vielä semmonen, että tonne päin sit tuolla on portti. Niin se on semmoista koiravapaata aluetta. No oikeastaan sen takia ennen kaikkea, että sijat oli vaikea vetää tuolta ympäri kalliolle tuota aitaa, kun me haluttiin kaivaa se aita maahan, ettei noin kaksi hömpöä varmasti pääse karkuun. Niin, mutta se on ihan kiva, että se on kyllä koiravapaata, niin ne ei siellä pissaile meidän paljuun ja saunaan. Mutta siellä on tynnyrisauna ja siellä on palju ja sitten tuolla on huussi. Mutta käydään siellä kohta. Mä nyt muutenkin suunnitelmaa, niin käydään ensin tuolla kurkkaa se vesipiste vielä. Ja no tässä on sitten aitta. Ja tällä hetkellä Markun työpaikka vähän niinku Markulla on tämmönen ehkä 50 metrin työmatka. Ja tietysti munkin Markku on päävastuussa rakentamisesta, mutta totta kai mäkin olen siellä auttamassa. Mutta sitten mä teen myös välillä sitten koneella hommia siellä kuukkelissa. Joku haski häärää jostain tuossa pinon alla, mutta joo, siinä on aitta siis. Ja sitten siinä kohtaa, kun talo on kasattu tästä veksi, niin tohon tulee pääsee sitten ajamaan autolla. Ja ennen kaikkea kuukkelilla, että me odotetaan hirveästi sitä, että kuukkeli voi sitten kesäsin ja hyvällä säällä ajaa tohon parkkiin. Ja sitten se on ihanasti tuossa aitan vieressä parkissa. Ja joo. Mutta mä voisin tehdä aitasta semmoisen tilanneesittelyn erikseen. Ja sitten täällä on tosiaan tää vesipiste ja joo, siis tää niinku vesiasia on ehkä semmonen tässä on Markun jäälyhtiä tekeillä. Niin kun nyt talvella, tai kesällähän meillä oli sit täältä vesipisteeltä tietysti puutarhalle, kun tonne saunalle ja paljulle, niin sitä pystyy käyttää ja ympäri pihaa pystyy vetämään milloin vaan puutarhalle, kun nyt talvella sit pitää täältä vesipisteeltä kantaa vesi. Markku pääsessä kantaa, että tässä on tää roskis ja tossa on hana, niin siitä sit tulee se vesi ulos ja sit meillä on siellä se lämmitin ja sit tässä on lämpömittari, joka ei nyt kyllä toimi, mutta se, niin kuin sit sillä voi tarkkailla sitä lämpötilaa, että se pysyy varmasti plussan puolella eikä jäädy se vesimittari etenkin, koska se menee rikki, jos se jäätyy. Mut joo. Moi! Moi! Tää on tuossa vesipiste. Ja nyt suunnataan sinne katsomaan tynnyrisaunaa ja paljon ja huustia. Mut jotenkin täällä asuminen, niin tavallaan onhan tää aika ekstriimiä. Mut me tykätään ihan hirveästi tästä. Me just eilen pohdiskeltiin, että voitaisahan me niinku asennoitu tähän ihan silleen, että vitsi tää on kamalaa ja kun täällä on niin kylmä. Ja just se, että onhan tää sellaista ihmeistä sublimista ja jos me lähdetään johonkin, me ei haluta jättää kuukkeliin sähköä päälle, kun se on täällä yksinänsä, niin sitten aina sit kun tulee takaisin, niin kuukkeli on ihan, siis jää kylmä ja sit sillä kestää useampi tunti lämmetä. Vähän niin kuin eilen illalla me tultiin, me oltiin Helsingissä kylässä Tapaniin päivänä
Ja sitten kun tultiin takaisin, niin pistettiin joskus 12 aikaan yöllä sitten kukkelissa patterit päälle. Ja no sitten me mentiin saunomaan ja muuta, mutta siis senkin jälkeen sitten joskus 2 aikaan, niin siellä oli vasta joku 10 astetta sisällä, mutta kyllä siis työn aikana siitä lämpeni. Mutta jotenkin se täällä asuminen ja etenkin se tästä asumisesta nauttiminen on jotenkin semmoinen niin kuin tosi asennejuttu. Ja totta kai me ollaan totuttu retkeilyyn ja opittu nauttimaan siitä tosi paljon. Ja omalla tavallaan tämä on meille siis tosi luksusta. Ja just tämä on jotenkin tosi semmoinen ainutlaatuinen elämänvaihe, että eihän me niinku koskaan tulla toivottavasti. Mutta sitten tavallaan myös on vähän silleen haikea sen suhteen, että me ei koskaan tulla enää elämään tälleen. Totta kai me tullaan aina retkeilemään, mutta eihän niinku, onhan tämä siis absurdi tilanne, että me ollaan jo 8 kuukautta asuttu täällä tontilla, missä meidän palaneen talon niinku vieressä paikalla ja eri kohdissa täällä ja niinku tämmöisissä olosuhteissa ja sitten niinku rakennetaan täällä meille uutta aittaa ja uutta vanhaa aittaa ja taloa ja niinku eletään tälleen ja siis on tää niinku ihan käsittämätöntä, mutta sitten jotenkin hulluinta siinä on se, että me myös tykätään tästä niin paljon. Me nautitaan siitä niin paljon ja me silleen tavallaan aina haikeeta, kun on joku askel eteenpäin ja me siirrytäänkin pois edellisestä leiripaikasta seuraavaan, niin sitten mä jotenkin vähän aina suren sitä. Ja nytkin on silleen, että okei, me odotetaan ihan hirveästi, että me päästään aittaan asumaan ja tuleehan se olemaan siis ihan... Sitten kun me ollaan siellä aitassa, niin vitsi mitä luksusta se tulee olemaan, kun se on lämmin ja se on niin iso ja me saadaan siinä kaikki meidän tavarat ja päästään eroon meidän Helsingin asunnosta vihdoinkin ja sitten tuleehan se olemaan ihan mieletöntä. Mutta sitten samaan aikaan kyllähän se tulee varmaan loppuikänsä muistelemaan tätä, miten me asuttiin täällä. Ja nyt talvellakin. Mä en olisi ikinä uskonut, että me pärjätään täällä. Ja ennen kaikkea, että me viihdytään täällä tälleen. Jopa 20 asteen pakkasilla. Tää on niinku ihan sikahauskaa. Ja joo. Mutta sitten tuolta me aina illalla kipitetään enemmän tai vähemmän pukeissa tänne tynnyrisaunalle. Joka me ostettiin siis keväällä. Tänne muuton jälkeen päätettiin, että kyllä me tarvitaan saunaa, että alkuun meillä oli vaan paljon. Niin me siinä sitten joka ilta paljuiltiin ja peseydyttiin sillä paljuvedellä, mutta sitten about kuukauden päästä siitä tänne paluusta, niin sitten Markku sai kasattua ton tynnyrisaunan, että se tuli paloissa, sekin piti itse rakentaa. Siinäkin meni yli viikko, kun Markku sen teki. Mutta tää on siis aivan sairaan hyvä. Mä en olisi ikään uskonut, että tynnyrisauna on. Voi olla näin hyvä. Tää on niinku toisiksi pieni tynnyrisauna, siinä pienimmästä ei ollut tätä tämmöstä niinku ulko-NS-terassia. Tässä on sitten sekin. Mut että tää on just sopiva meille kahdelle. Ja sit täällä saa myös sitten aina saunomisena ennen siinä kun lämmittää, niin myös vähän ne kuivailta asioita. Ja sit täällä on harvien kiuas, niin tää on siis ihan sika hyvä sauna. Pieniä semmosia aina niinku muutoksia tulee aina vähän väliin vastaan, mitä haluaa tehdä. Että esimerkiksi nytkin Markun pitäisi vähän muuttaa tuolta silleen, että vesi pääsee valuun tuolta niin kuin tuon yhden laudan ali, ettei se jää seisomaan sinne. Ja kaikki tommosia pikkujuttuja koko ajan tulee vastaan, että mitkä voisi olla vielä paremmin suunniteltu tuossa. Sitten niitä voi muutella, kun on aikaa. Tai se ongelmahan on vähän, että kun ei ole hirveästi. Tai on niin paljon kaikkea, mitä pitäisi ja haluaisi tehdä, niin sitten aika vaan on rajallista. Ja sit kun sen kaiken haluaa tehdä nautiskellen ja elämästä nauttien. Ja itse asiassa vasta pari viikkoa sitten tää tynnyrisauna sai katon päällensä. Sitä ennen siinä oli vaan pressu koko ajan. Nyt se on ihanan näköinen, kun siinä on tää palahuopa. Ja sit tää on niin sepät nää jääpuikot tässä. ja sitten paljon tosiaan siitä puuttuu tällä hetkellä. Tai piippu on olemassa, mutta kamina puuttuu. Itse asiassa saatiin just pari tuntia sitten mä sain tekstarin, että kamiina on lähtenyt tänään matkaan. Me saadaan Kiravilta uusi kamiina, kun se vanha oli. Tai siis me ollaan saatu toi paljon käytettynä. Mut sit se kamiina oli kulunut syksyllä puhki. Ja sitä ei pystynyt enää korjaa, kun se oli niin huonossa kunnossa. Mut me saadaan Kiravilta yhteistyönä uusi kamiina, niin se tulee tällä viikolla sitten. Ihanaa. Sit päästään taas paljuilemaan uutena vuotena. Ja sit täällä on meidän husi, jonka Markku on tehnyt. Se on tehty liki kokonaan meidän, olisikohan se ihan kokonaan itse asiassa, meidän palaneen talon puutavarasta. Se on täällä hienolla maisemapaikalla. Niin jo koko tää mettä on myös meidän metsää.
Mä ajattelin, että tätä me joskus sitä voitais vähän karsia ja tästä voisi tulla semmonen joskus tulevaisuudessa semmonen ihana laidunmetsä sitten meidän lampaille tai alpakoille. Mutta tääkin on kokonaan meidän. Mä haluaisin senkin saada aidattua myös silleen, että siellä voisi ulkoilla sisuja hukan kanssa. Mut se ei nyt ihan ole lähiaikojen juttu. Mut tässä on hussi. Ja se on ihana, siis siinä on käytetty Olaneen talon makkarin lattiaa. Tässä lattiassa ja istuimessa ja sitten seinillä on tämmösiä hiiltyneitä näitä meidän talon ulkoverhoilla. Mulla ei nyt ole valoa mukana, niin täällä on jo aika pimeä, niin ei oikein näy. Täällä on oikein kattokruunukin. ovea ei ole vielä, koska no, se on, kaikki on vähän niin kuin aina jäänyt siihen pisteeseen vaiheeseen, missä ne on jo ajanut asiansa ja toiminut, niin ei nyt hirveästi ole ovea tarvittu ja ei tänne kukaan näe sisään, niin se on nyt jäänyt sitten tämmöiseksi. Siinä on niin iso tää raistasylitys tavallaan tässä eessä ja on tää pieni terassi, että ei sinne niinku vesikään koskaan saada. Pitäisi ihan vaakatasossa olla tulla niinku jonain myrskynä vettä taivaalta, niin sitten sinne sataisi sisään, mutta ei ole vielä sellaista tapahtunut. Ja sitten joskus tonne tulee meidän hirsisauna sitten tonne kallion päälle. Niin joo, mitähän asumiseen liittyen vielä. Peseydytään tynnyrisaunassa ja käydään huussissa ja tuolla on meidän klapi. Toi tommonen varasto. Markku on tehnyt siihen tommosen hienon hyvän katoksen, tai siinä on vielä pressu. Et siihenkin joskus sit tulee huovat tai pellit. Mä en ole varma kumpi se oli miettinyt siihen. Mut joo, täällä me asustellaan ja tällä viikolla luultavasti aittain valmistuu katto. Ja jospa tässä, tai siis tammikuun aikana muutetaan sitten aittaan asumaan. Ja mitähän käytännön juttuja. Ehkä niinku, no oleellisimmat asiat on just täällä pukeutuminen ja sit se, että asiat niinku, no saunassa pystyy kuivattaa asioita ja että se on ehkä isoin haaste se asioiden kuivaaminen, koska sitten ei täällä niinku jotenkin syksyllä ja nyt talvella oikein kuivu mikään. Että sitten me ollaan välillä viety jopa Helsinkiin kuivumaan jotain vaatteita ja sitten no nyt se jäätyminen on nyt talvella se isoin haaste, että ei unohda niitä skumppapulloja ulos, jolloin ne räjähtää, vaan muistais ottaa ne sinne kuukkeliin. Ja. Oi, onko ihana pressu! Sisu on hassu koira, se rakastaa pressuja aivan yli kaiken. Sen on pakko saada aina istua niissä ja möyriä niissä ja makoilla niissä. Niin. Oi, ku kiva pressu! Niin. Hukka ei ymmärrä niin enempää. Onks haikeeta muuttaa aittaan? Ajattelin. Ei. No ei, mutta ajattelin, että ei nyt ikinä enää asuta täällä tälleen. On tää nyt aika kummallista ollut. Mm. Eiks tää ollut kivaakin? Joo. Aikaisen kutakin. Niin, ei, mutta ota nyt sillä kivaa, koska me ei haluta olla Helsingissä, missä me voitais kuitenkin olla siellä lämpimässä. Mutta ei siellä ole hauskaa. Täällä on ihanaa. Täällä voi olla huulet sinisenä. Nimenomaan, niin. Just niin. Tässä on vielä meidän kylpyämme. Se ei nyt ole kauhean kovalla käytöllä, se odottaa talon valmistumista. Niin. Tikka! Mä oon taas työn touhussa. Mikä täällä on kivointa? Onks täällä kivaa? On. Miksi? Ihan vaan täällä oleminen ja se, että tää on meidän oma paikka ja täällä saa tehdä mitä lystää ja nää on kaikki kivoja projekteja mitä tehdään ja pääsetään aittaa ja peseytyy tynnyrisaunassa ja nukkuu kukkelissa ja palella huussissa ja Aika 20 astetta pakkasta, niin Markku aina istuu huussissa ja selaa kännykkää ja niin, ei se nyt voi hirveän kamala olla.
Paitsi sitten jos kännykkä sippaa, niin, niin se on ehkä suurin murhe. Niin, me ollaan asuttu siis yli 8 kuukautta täällä. Ja me asutaan täällä nytkin, vaikka on -15 pakkasta. Kukkelissa. Ja mä, niin, asutaan. Mä asutaan Kukkelissa. Niin, Kukkelissa ei -15. Eikö? On siellä silloin, kun patterit on päällä. Mutta täällä me vaan ollaan siis käytännössä Kukkelia on ainut lämmin asia. Kaikki muu on ulkona. Hussi on ulkona. On meillä vesipiste on lämmin. Vesipistekin on lämmin, mutta että vesi pysyy niin sulana ja sieltä saa kannettua ämpärillä vettä. Saunaan. Mutta siis meidän mielestä täällä on ihanaa olla nytkin. Olemme vähän outeen. Ollaan. Ei tästä moni pystyisi nauttimaan. No niin, me uskotaan. Tai pystyisi opettelemaan ehkä nauttimaan. Jotenkin se on semmoinen asennoitumiskysymys, että osaa ottaa kaiken ilon siitä mikä on, mitä itsellä on. Ja jotenkin tekemään siitä sellaista tajanomasta. Voitaisiin me vaan itkeä täällä, että onpas täällä ankeeta ja onpas täällä kylmä ja onpas täällä hirveetä ja asiat jäätyy ja kauheita käydä huusissa. Mutta se on kivaa. Ajatteko me vanhana muistellaan täällä asumista silleen, että oltiinpas me outoja. Niin, mä unohdin vielä esitellä meidän pakastimen, joka on täällä mielenkiintoisessa paikassa. Täällä on pimeätä. Hetki pieni, koska täällä on kyllä lamppu. Uhuu! No niin, olemme pressatallissa, mikä on tavaravarasto. Niin, meillä on täällä pakastin. Meillä on pakkasessa pakastin. En mä tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta semmoinen meillä on. Hei, on täällä yksi lohirullakin. Ja siellä on jäätelöä ja jouluruokia ja lohirulla ja tämmöstä. Täällä on muun muassa meidän talon ikkunat ja näin. Ja ai niin, itse asiassa niin, äsken oltiin siis tuolla pressatallissa, niin siellä meillä on tosiaan pakastin. Ja itse asiassa tällä hetkellä meillä on jopa mikro täällä. Tai me eilen just tuotiin mikro sitä varten, että me saatiin aika paljon kaikkia jouluruoan jäämiä. Niin me todettiin, että niiden syöminen kylmänä ei ole ehkä niin hauskaa. Ja okei, voisihan elää mitään paistinpanolla nuotiolla, mutta päätettiin helpottaa elämämme ja tuoda semmoinen vanha mikro tänne, niin voidaan sitten sillä lämmitellä niitä jouluruokia ja muitakin ruokia, jos on tarve. Tähän asti ollaan eletty ilman mikroakin täällä. Ja koirista vielä, että ne hengaa täällä päivisin pitkin pihaa. Mä en tiedä, missä Sisu nyt on. Tällä hetkellä saattaa olla siellä leikkimäkissä. Mut Hukan yksi tämänhetkinen lempipaikka on täällä muuninalla. Sillä on siellä luu. Kuka sun on luu ääressä? Onko se hyvä paikka? Niin. Se on tämänhetkinen Hukan lempparipaikka ja Hukan... Ah, siinä on Sisu, moi! Moi! Sisu makoilee enemmän aina jossain niin kuin ihan taivasalla ympäri pihaa. Ja Hukan aiempi lempparipaikka oli itse asiassa tän hirsipinan tuolla alla. Niin se oli aika. Sepä silloin kun Kukkeli, leiri oli tossa, niin Hukka hengaili siinä, mutta nyt Hukka selkeästi haluaa olla vähän lähempänä Kukkelia. Ja niin sit se hengaa täällä muulinalla. Ja, mut nyt tää video oli vihdoinkin tässä. Moikka!